Mun vatsassa on varmaan siis sellainen, tai mulla olisi käynyt refluksitauti tämän jälkeen, raakaa sipulia. Mut siis mä low-key fiilan tätä oikeesti. This escalated quickly. Tää on tällainen niinku eroottinen. On, siis tällainen niinku contemporary art. Mä ajattelin, että mä teen sulle tällaiset niinku ekoystävälliset bikinit, eli mahdollisimman vähän materiaalia käytetään. Ja myös tällaisesta niinku materiaalista, eli jesarista. Heitetään nää crucial partit tolleen. Less is more. Siis senkin pellet. Tässä näkee kuinka tärkeänä meitä artisteja pidetään. UNK on niin raskas, emt haluunks olla mukaan enää. Apua, sä varo ihan paskana. Huono läppä. Rakkaita. Antaudun keholle sunnata, mut just niin kun sä tahdon. Ja mut taivaaseen ja sit ylöspäin. Hey baby, do what you gotta do. Hoida mut. Nyt vitun erikoinen tilanne. Aika harva on saanut kuitenkaan tollaista esitystä Benjamin Peltoselta oikeesti. Sanot, ei kukaan. Kiitos Yle. Ja Samu. Ei helkkari. Onks tää mun lauluopettaja? Okei, drama. Raju. Nää Porschen boyssis. Onks tää Suomen Dua Lipa? Tai onks tää Dua Lipa? Okay, girl! It was at this moment he knew. He fucked up. Ketä? Robin. Ketä Robin? Häh? Mä sanoin go girl vielä siinä alussa. Ei toi go girl pitää ottaa nyt pois sitten. Where your hands at? Where your hands at?